Tervetuloa SketchUp-tehtäviin SP1. Sitten otetaan tuolta SketchUpiin ja sitten katsotaan vähän mittaa. 267, 96. Rectangle 267, 0,96 Enter ja Zoom Extends. Katsotaan vielä mittaa tuosta. 267,96. Laitetaan mitat näkyviin. Noin. Sitten laittaa isometrinen, sitten kun tuon korkeus oli sama sitten kun tuli 96. Eli push and pull 96. Sitten laittaa näkyviin tab. Tuosta. Sitten katsotaan vielä tuo piirustus. Tuossa tuo sete olisi 48. Ehkä voimme piirtää tuota. Tai ensin voimme laittaa nuo mitat kohdillaan. Eli 85,5. Tape measure 85,5. Noin, tarkistaa pitääkö paikassa. Joo. Sen jälkeen se oli 19. Ja sen jälkeen oli sitten 58. 58 ja sen 19 ja myös tähän 19. Noin. Sitten katsotaan vielä piirustus ja tuohon ja loppuun tuohon ja 19. Eli sitten line toiminta, intersection, sama täällä sitten, kliks. Ja tää voimme tehdä ihan tällä line toimilla tai sitten tällä rectangle. Tämä on tuo rectangle, kliks ja tuo. Sitten velilyönti, otetaan ne apuviivat pois, ei tarvita tuossa. Ja seuraavaksi taas apuviivan kautta piirrettäisiin tämä Z48. Eli otetaan tape measure uudestaan. 48. Sama tähän 48. Ja otetaan tuosta yläpuolelta ja sitten etsitään tämä keskipiste, missä turkuaisi tämmöinen ympyrä. Kliks. Sitten otetaan tuo circle. Katsokaa täällä oikein alakulmaan, onko se 24 vai jos olisi 24, näin. Vähän tulee kulmikampi. Laitetaan tähän sitten 48 ja enter. Ja sen jälkeen klikataan tähän intersection ja osoitetaan mihin suuntaan se menossa. Eli tuota katkoviivaa pitkin ja tuossa missä taas intersection kliks. Sama sitten täällä on ensin tuolle keskimmäiselle kliks ja sitten raahaat ja sitten laitetaan kliks. Sitten velilyönti. Klikkaa tuon päällä. Vähän joutuu saamaan tuo ainoassa viivan päällä, että ei tuo päällä, muuten se poistaa se. Sitten laitetaan näkymään tämä isometrinen. Otetaan tuon apuviiva pois. Sitten push and pull. Raahata tähän ja loppuun asti kliksi ja sen jälkeen tämän päällä tuplaklikkaus. Tuplaklikkaus tässä, sitten sama tuplaklikkaus. Noin. Sitten laitetaan tuo reverse space. Ja seuraavaksi sitten olisi tuo 29. (29) 67 tuo tässä. Sitten taas push and pull. 67. Sama tässä tuplaklikkaus. Välilyönti, sitten katsotaan toinen mitta. 19 tuolla. Eli otetaan vähän näkymä tuosta. Tape measure 19.
sitten line, kliks. Ja tuossa missä end online, kliks, sama uudestaan välilyönti ja line. Ja kohti suora, kliks ja sitten meillä aktiivinen vielä sitten suljetaan tuosta noin. Sitten laitetaan tämä näkymä back edge, eli se läpinäkyvä tuossa kaikista. Otetaan tuo line tuosta, kliks, tuosta, kliks ja välilyönti. Otetaan tuo toiminta pois. Sitten klikataan ainoastaan tuo viivan päällä. That's it. Sitten voimme laittaa sitten face. Sitten otetaan pois apuviivat. Mittatiedot sitten tuolta pois ja sitten maalattaisiin tuon veriseksi. Joo. Se varmaan pitää paikassa tosiaan. Noin. Kiitos. Toivottavasti on apua tästä.